Tervetuloa taas FS mun SS:n pariin. Tällä kertaa pelaan Classic 3:sta. Ei varmaan enää tarvitse sanoa huuku Classic 3, kun varmasti kaikki jo sen tajuavat. Tässäkin 4 rataa kuten edeltäjissään ja lähdetäänpä sitten pelailemaan. Eli 4 rataa käsi. Eli 4 rataa tällä kertaa myös. Vuorikiipeily, kanjoni, laskuvarihyppy ja kelkkailu. Nää jokainen on silleen, että minä näen nyt menen läpi varmasti. Niistä ei tarvitse huolehtia. Mutta aloitetaan järjestyksessä ja lähdetään vuorikiipeilemään. Ylöspäin. Älä menetä otettasi, ettei pudo. Tässä kannattaa jo alussa pistää mieleen, että miten tää kannattaa mennä. Sitten tässä kutonen ja nelonen toimivat näppäiminä ja kasi. Eli kasi ylöspäin, eli noustaan näihin seinille. Kutosella mennään oikealle puolelle ja nelosella vasemmalle. Lohikäärmeitä ja dynamiitteja kannattaa varoa. Sitten kun tuossa keskellä näkyy tuo ihme, mikä tuo lohikäärme on, kannattaa, niin kun se on aina keskellä, niin kannattaa aina sinne päin, minne sä oot lähdössä, niin jo valmiiksi mennä sille puolelle. Että et sä vaan sitten joudu siinä sitten käristetyksi. Pari kertaa itse yrittänyt kokeilla, miten se onnistuisi sitten muuten, mutta en ole onnistunut niin hyvin. Periaatteessa tässä on mun tietääkseni 2 mahdollista reittiä, millä sä voisit mennä ylöspäin. Et kumpi niin kun itsestä tuntuu parhaammalta, niin sinne päin kannattaa tietenkin lähteä. Mä menen nyt yritän muistella sitä reittiä, mitä mä oon itse yleensä mennyt. Näitä kinkkeriä tilanteita tulee jossain vaiheessa pelin aikana eteen, kuten tässä. Hupsista keikkaan! No, ollaan alhaalla taas, mutta kunnossa kuitenkin. Siellä on 2 yritys. Pidä minut vain maan kamaralla. Mut sitten kun sä feidaat, niin sulle tulee tää kartta näkyviin, niin sinä näet, että oot sä edes vähänkään siellä suunnilla, minne sä jäi niinkun tähtäsit. Ja mä nyt niin kun olen. Mun piti mennä tuota toista reittiin, mutta kyllä täältäkin nyt pääsee. Toinen olisi ehkä ollut hiukan nopeampi. Tuossa alhaalla näkyy toi, että missä vaiheessa noita niin kun on tänne vuorelle tulossa. Et mitä useammin sä niinku veilaat, niin sitä huonommat mahdollisuudet sulla on ehtiä huipulle ennen sitä. Mä oon nyt yhden kerran veilannut, joten minulla pitäisi olla aika hyvät mahdollisuudet kerätä ennen sitä. Vielä en ole ollut. Hupsista keikkaa! No, näette nyt mitä tämmöisessäkin tapahtuu. Uhuu! Yksi yritys ja noita melkein perillä. Mut jos sä koko ajan tuijotat karttaa, että apua mä en kerkee, niin sä et varmana kerkee. Just kerettiin. Jes! Selvittiin! Nyt ollaan huipulla! Just sopivasti kerettiin. Haluan noidan avaimen.
nipistä minua hännästä. Hän pesee lattia. Ei passaa astua puhtaaseen paikkaan. Muistutuksena nyt tässä, eli yritetään saada avain osumatta noihin keltaisena vilkkuviin laattoihin. Ja päästä tälle hienolle kalteriovelle. Näin lyhyesti ja ytimekkäästi. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Se on helppo mennä läpi. Sitten mennään kanjoniin. Tämmönen ihana muistipelikin tässä on samalla. Osuta pölkkyihin, ei onkaloi. Ja varo pöllöjä ja sammakoita. Eli tässä sun täytyy hyppiä niin kun kannolta kannolle. Ja kun tuolla näkyy toi pöllö, niin sun kannattaa pistää mieleen, että niitä tulee 4 eri järjestyksessä noita eläimiä. Täytyy muistaa, että mikä tulee ensimmäisenä. Eli nyt kun tuli pöllö, niin minä joskus hoen, että pöllö, pöllö, pöllö. Jotain vastaavaa. Ja nyt kun tulee sammakko, niin se on pöllö, sammakko. Ja muu, ja niin edelleen. Ja sitten tässä on just se ongelma, että kun sä pystyt hyppäämään vain niissä kohdassa, missä on pölkyt. Ja jos sä jätät, jos et kerkee... Meidänhän piti pompahtella, ei kompastella. Jos et kerkee, käy noin. Se on nyt toinen sammakko perään, eli se olisi nyt niin kuin pöllö, sammakko, sammakko. Ja pöllö. Näissä on niin kuin helpompi sitten näissä yksittäisissä pölkyissä kuin tuossa yhdessä välissä. Se jalka osastosta. Nyt seuraa vähän biologiaa. Nyt sitten tässä on ykkösenä sammakko ja kakkosena pöllö. Eli siinä järjestyksessä, missä sä oot sen nähnyt, sun pitää painaa. Pöllö, sammakko, sammakko, pöllö. Mikä yhdistelmä? Sinun jalat ja sinun muisti. Päästiin läpi. Ajattele, mitä voisimme tehdä eläintarhassa. Päästiin läpi, jes, jes. Ja sitten eteenpäin. Haluan noidan avaimen. Nipistä minua hännästä. Hän pesee lattia. Ei passaa astua puhtaaseen paikkaan. Tätä on turha enää niin kuin painottaa. Että mitä tässä niinku pitää tehdä. Upsista keikkaa! Oho, tätäkö on sähkösokki? Noin ei pitänyt käydä. Täys osuma Veikkosen! Olet aika hyvä ihminen! Mutta läpi päästiin, se on pääasia. Läpi päästiin, se on pääasia. Nyt on 2 vaihetta menty. Seuraavaksi laskuvarjo hyppyyn. Kiva olla tykin kuulana. Haukatkaamme raitista ilmaa. Tässä on numero 4. Eli kutosella pääsee oikealle, 4:lla mennään vasemmalle päin, 5:lla mennään taaksepäin, 0:sta katsotaan kamera. Punaisia kannattaa varoa. Vihreissä sinisissä on näitä rahaa. 5:lla mennään taaksepäin välttääkseen noi hienot linnut, mitä noi on. Sitten välillä kannattaa aina katsoa, ettei ole ihan missä sattuu.
ja yrittää korjata sit vähän. Nyt täytyy muuten mennä. Ja tosta välistä kun menee, niin saatan selvitä. Hieno. En selvinnyt. Tunnen itseni lentäväksi broileriksi. En selvinnyt ilman vahinkoja. Nyt vähän takaisinpäin. Nyt otetaan tohon suuntaan. Olin vähän turhan lähellä noita palloja. En haluaisi joutua räjäytetyksi broileriksi uudestaan. Hei! Minun piti mennä tuon! Näin käy joskus. Kun ei ole varovainen. Hiukan. En voi mennä vielä. Se on kiva sitten, kun alat sinänsä taiteilla, ettet vaan sitten menisi niin kuin huti. Se on sitten ihan hauskaa, jos sä joudut tonne veteen, sulla on kiire. Jes, minä pääsin perille, vaikka olin melkein vedessä. Jos haluat jatkaa, jatka! Nyt musta tuntuu, että nyt meillä on tää vaan pelkästään. No, sille ei voi mitään. Haluan noidan avaimet. Niin pistä minua hännästä, vai pese lattia. Ei passaa astua puhtaaseen paikkaan. Ja kuten aina, tälleen pomppi, pomppi, pomppu. Nyt kun mulla ei ole yhtään Hugoa, nyt minä en saa yhtään kertaa epäonnistua näissä minun valinnoissani. Täällisuus lupa Veikkosen. Olet aika hyvä ihmisen. Pääsin läpi, vaikka minulla ei ollut yhtään varahuukoa menettää. Aika hyvin, sanoisinko. Kun en yhtään muistanut enää, missä kohdissa oli niitä. Jo putsattuja laattoja. Sehän onkin jo viimeinen peli. Kelkkailu. Hei kun meno! Jatka on ja kevät tuleeko? Tässä kakkosella kannattaa painaa välttääkseen noi lumipallot, mitä mä ajava heittää, ja noi lentävät linnut, mitkä noista menee. Kasilla sä pomppaat ja tuhoat noi lumiukot. Kakkosella poimit rahat myöskin. Periaatteessa tässä on nyt nää kaksi ainakin, mitä sä niinku tarvit. Et periaatteessa sun reaktionopeuttas testataan tässä vaan. Kuten nyt huomaat. Ai! Haluat aloittaa huipulta taas! Reaktionopeuteni ei ollut mikään maailman paras. Yleensä olen tonkin selvittänyt ilman ongelmia. Näissä sitten mitataan siitä, että kuinka nopeasti sä reagoit, että missä on ajava, mihin sun pitää ampua. Periaatteessa. Nelonen. Hupsista keikkaa! Täällähän kärventyy varma! Hei, älä patsastele! Meillä on vielä yksi yritys. Ei ihan oikein mene putkeen nyt tällä kertaa. Kuten näette. En päässyt kelkkaamaan tällä kertaa läpi. Tässä sitä ollaan. Nähdään ensi talvena.
me nähdään varmastikin vasta ensi talvena, en tiedä. Mutta tässä oli Hugo Classic 3, niin sanotusti pikaversiona. Toivottavasti teillä oli yhtä hauskaa kuin minäkin ja ensi kertaan, moi moi!